Moi kaikki! Tänään mä kuvaan teille tosi kauan odotetun ja tosi paljon pyydetyn Slays-aiheisen Q&A-2. Ja mä laitoin Instagramin kuvan, jossa mä kerroin, että voitte kysellä multa kaikki kysymyksiä, jotka liittyy Slayseihin. Ja niitä kysymyksiä tuli tosi paljon ja kaikkiin mä en pysty millään vastaamaan. Ja jos vastaisin, niin tästä videosta tulisi ihan hirveän pitkä. Joten mä mun kaverin kanssa valitsin sieltä 30 parasta, joita mun kaveri tuolta nyt lukee. No niin, nyt voitaisiin aloittaa ensimmäisellä kysymyksellä. Mikä on sun tämänhetkinen lempi Slays-hevonen kautta poni? Mun lempi Slays-hevonen on ehkä Rölli. Ja Rölli on tämä Mustangi Ori. Ja kiitos tosi paljon videossa, jonka mä viimeksi tein, oli paljon laitettu kommentteja, joissa oli sanottu, että on Mustang Ori, koska mä en tiedä sen rotua silloin vielä. Joten kiitos siitä. Mikä on sun uusin Slays-hevonen? Ja se on tosiaan toi sama, mikä on mun lempihevonen, eli se on tuo Rölli. Miten olet oppinut tekemään Slayseille varusteita? Ja tähän mä vastaan siten, että mä oon kattonut tosi paljon eri maalaisia ja suomalaisia videoita, joissa opetetaan tekemään niitä varusteita, ja niiden avulla mä oon sitten oppinut niitä tekemään. Leikitkö kautta teetkö joka päivä Slayseillä jotain? Ja en tee, koska mulla ei ole aikaa, eikä välttämättä joka päivä ole inspistä leikkiä tai rakentaa jotain, enkä välttämättä siis ehdi. Onko käynyt joskus mielessä, että lopettaisit Slayssä? Ja ei ole nyt tosiaan todella pitkään aikaan käynyt mielessä, mutta joskus on tullut mieleen, kun pari luokkalaista on mua niistä kiusannut. Mutta ei ole pitkään aikaan siis. Kauanko tallialueen kokoamiseen on mennyt yhteensä? No siis tosiaan mä aloitin ehkä joku vähän yli vuosi sitten rakentamaan tätä kokonaisuutta. Ja siinä on nyt siis mennyt tosiaan vähän yli vuosi, eli ei sen kauempaa. Mistä saat inspiraatiota? No, mä saan inspiraatiota Slayseihin tosi paljon siten, että mä katson tosi paljon muiden videoita ja Instagramista kaikkia kuvia, joista mä saan inspiksen, että hei, mä voisin tehdä tollasen, ja sit mä teen sen. Joten silleen mä saan inspistä kaikkein eniten. Ootko muokannut sun yhtäkään Slays-hevosta? On muokannut muutamia. Ja mä voisin näyttää tässä videolla yhden, jonka mä löydän tästä takani. Oh my god. Eli se on siis tosiaan tällainen lipitsatamma, Shakira. Ja ootte nähnyt näitä tätä mun videolla. Ja ensin mä maalasin pelkästään tän korvahuput ja suojat pinkeiksi, mut sit mä päätin maalata tän mustaksi. Ja aika moni varmaan tietää, miltä tää näyttää entuudestaan. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Venny, ja tää on niin ihmeellinen kysymys, koska mä itse tiedän sen, mutta mä en oo sitä hirveästi ilmaissut YouTubessa, joten mun nimi on siis Venny. Mikä on sun tallin pinta-ala? Oota, mittaan sen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jos saisit jonkun Slays-hevosen omaksesi, niin minkä ottaisit? Ja tosiaan mä ottaisin sellaisen arabiorin, ja mä voin laittaa siitä kuvan tähän. Jos sun pitäisi menettää kautta heittää pois joku Slays-hevonen, niin mikä se olisi? Ei ainakaan mikään mun tallista, mutta ehkä joku sellainen varsa, mitä mulla on 2 entuudestaan. Ja mulla on sellaiset 2 mustaa lipitsavarsaa, niin ehkä mä toisen niistä heittäisin pois, jos olisi siis ihan pakko. Montako Slays-tallia sulla on? No siis tosiaan mun tallialueella on ehkä 7, ja sitten mulla on vielä semmosia talleja tuolla ulkona, mitä mä en käytä ja mitkä pitäisi heittää pois, koska ne on tehty tosi kauan sitten. Mä en ole mitenkään tyytyväinen niiden ulkonäköön. Onko sulla käynyt monta kertaa siten, että kuvaamasi video on mennyt pilalle? On mennyt tosi monta kertaa
saisit päättää, että millainen sleis tehtäis, niin millainen se pois? No, tosiaan mä haluaisin sellaisen ponin, joka näyttäisi mun omalta ponilta Ristolta. Ja mä haluaisin, että se olisi niinku ihan tismalleen samannäköinen. Se olisi niinku tosi siisti, jos sellainen olisi. Siivotko ikinä sun tallia ja onko se sun huoneessa? Kyllä on sleistä huoneessa. Ja en ole silleen siivonut niitä pois ikinä, mutta mulla on semmonen pieni NS-siffeliharja, jolla mä niinku välillä otan jotain pölyjä tuolta tallialueet pois. Mutta sitäkään ei voi hirveän helpolla tehdä, koska siellä on hiekka ja puro, niin ei ole hirveän helppoa. Mikä on sun vähiten käytetyin sleis? No, ehkä se on sellainen ukkeli, prinsessa-ukkeli, joka ei nyt ehkä ihan sovi tänne tallialueelle. Montako sleissiä sulla on tällä hetkellä? No, mä en nyt laskenut pitkään aikaan, mut on joku 170 vieläkin. En oo siitä viime Q&A:stä hirveesti ostellut uusia sleissejä, enkä oo niinku saanut niitä, koska niitä on ihan tarpeeksi. Mistä saat kaikki ideat sun sleisseihin? No siis toikin oli just se, että mä saan ideat muista YouTube-videoista. Ja joskus mulla tulee vaan jostain oikeiden hevosten tallista, joistakin sellaista ideat mun päähän. Ja siitäkin just tulee sellainen, että joo, mä voisin tehdä tollasen videon ja tallin. Katsotko kenenkään muun sleis-videoita? Kyllä katson aika monenkin. Eli joskus mä saatan vaan kirjoittaa YouTuben hakuun sleistalli ja katsoa sitten kaikki videot sieltä. Mikä oli sun eka idea lähteä tekemään videoita sleisseistä? No, mä oon siis aloittanut tekemään YouTuben todella kauan sitten videoita. Ja ensimmäiset videot oli ihan semmosia outoja, mä en osannut yhtään muokata. Mä kuvasin semmosella tosi vanhalla kameralla ja mä olin tosi pieni silloin. Niin on siis tosi pienenä aloittanut ja on saanut niistä siis innoitusta, koska mä oon kattonut pienenäkin tosi paljon YouTubesta sleis-videoita. Askarteletko tallisi itse? Joo, suurimmassa osassa mä askartelen ja mulla on siis yksi valmis talli, jonka mä oon ostanut, mutta sitä ei tule käytetty hirveästi. Miksi nimesit tallisi juuri Rambuksi? Ja se johtuu siis siitä, että mulla on mun vanhimman sleisin nimi Rambo. Ja tän tallin nimi tulee siitä. Miksi käytät tallipolkuna hiekkaa ja mitä hiekan alla? Tää on sinänsä hyvä kysymys, koska tosi moni kysyy, että saatko tuoda sisälle hiekkaa ja onko se sun lattian päällä ja niin edespäin. Ja tosiaan mulla on siis tallin pohjana semmoista ehkä sentin paksusta vaneria. Ja sen vanerin päällä on hiekkaa, joten se ei periaatteessa koske ollenkaan mun lattiaan se hiekka. Onko sun helppo pitää motivaatio yllä sleisseihin? On se aika helppo, koska niin kuin mä sanoin, saa tosi paljon inspistä muiden videoista. Ja enkä mä silleen, niin kuin joskus on kyllä tullut mietittyä, että en mä jaksa tehdä, mut sit taas esimerkiksi 5 minuutin päästä mä oon silleen, mä oon tehdä videon. Se on vähän semmoista vaihtelevaa. Miten sun vanhemmat suhtautuu sleisseihin? No, ihan hyvin. Ei ne ole ikinä sanonut mitään, että heitä ne pois tai jotain tällaista. Joskus ne saattaa vetää läpää silleen, että jos et sä nyt totte, niin mä tuun rikkomaan sun sleistallista jotain vastaavaa. Koska sait tietää sleisseistä? Mä sain tietää sen siis silloin, kun mä kävin yhdellä ratsastuskoululla tunneilla tosi nuorena ja mun miniponitaluttaja antoi mulle tosiaan sleissin ja kertoi mulle niistä, niin silloin ehkä se alkoi eniten. Ootko ikinä varastanut sleissiä? En oo vielä tähän mennessä, enkä varmaan tuu jo koskaankaan varastamaan, mut ei voi tietää. Mikä on sun lempisleisukkeli? No tosiaan, mä en itseasiassa tiedä, mä tykkään tosi monista. Ja ehkä just joku Anni tai Vilma tai joku tän tyyppinen on mun lemppari. Ja mä tykkään niistä, mitkä on vähän semmosia erilaisia, niillä on tosi paljon vaatteissa kaikki yksityiskohtia. Mun mielestä ne on tosi kivoja. Mikä on sun eka sleis? Ja se on siis tosiaan Rambo, eli se, jonka mä sain ensimmäisenä, ja se poni, jonka nimen myötä tää talli myös nimettiin. No niin, tässä oli nää 30 kysymystä. Jos sua jäi vielä joku kysymys mieleen ja mä en siihen vastannut, niin kysy ihmeessä tuolla kommenteissa ja mä yritän sit parhaani mukaan niihin vastata.
Eli tykkää tästä videosta, jos tykkäsit. Ja tilaa kanava, jos sulla kiinnostaa mun videot vielä jatkossakin. Mutta nyt ois siis, moi moi!